Merimieskirkko on 145-vuotias yhdistys. Me tehdään töitä kotimaassa, muualla Euroopassa ja merillä. Tänään ollaan täällä Vuosaaren satamassa ja mun työpäivään kuuluu joululahjapakettien vieminen laivoille. Ja näitä joululahjapaketteja meille perinteisesti ovat tehneet monet vapaaehtoiset kautta Suomen. Jokainen meistä tietää, miltä tuntuu ikävä se, kun ikävöit toista ihmistä tai ikävöit kotiin. Tällä hetkellä Merimieskirkolla on käynnissä varainhankintakampanja nimeltä Ikävä. Jos haluat pitää ikävän etäällä, niin osallistu ja lahjoita.